Okei, ja jakso 9. Tässä Furjami. Ja Samaanitar. Nyt meillä onkin ollut pari päivää nyt vähän väliä, että pitää vähän katella, että missä mennään. Tähän oikein muistaa, että mitä sitä olikaan tekemässä. Niinpä. Päivä 27, eli meidän pitää lähteä seuraavana tai sitä seuraavana päivänä varmaan liikenteeseen. Joo. Mä katon vähän tätä farmia. Mä käyn tsekkaan nää kaniansa täältä, että käy. Sais mukaan vähän haksia, niin sais ihan mulla hyvä. Ei oo näköjään yhtään siemeniä. Tää on vähän surullista. Hämähäkkejä, menkää pois. Tai kyllä ihan hyödyllisiä kavereita, mutta ette niinku mun sydissä. Ja ne on nyt vähän ollut, mulla on vähän ongelma ne possut, niin mä en oikein pääse niihin kaneihin sille, eiku kaneihin, kun hämähäkkeihin käsiksi. Pitäisikään ne kaikki possut alat ottaa alas? Vois ottaa, mutta ne otan ne sit vasta myöhemmin, että talvella ei oikein viiti, kun joutuu vähän väliä lämmittelee tota. Niin. Vai haittaako se sinua niin tosi ei, paljon? Ei, että mä vaan mietin, että sitten yli keväällä esimerkiksi saattaa joutua ottaa sitä hämähäkkilihaa enemmän. Niin. Kun ne on kiinni noi kolot. Niin sitten voi olla mun hankalampi hyödyntää sitä, kun kun ei pääse käsiksi. Oho, mun säniti laskeen. Kelketään tää, että täällä on heikko heinätilanne. Tää on vähän huono. On joo, heinää kyllä tarvitsee. Vaan mietin, että miten säniti on sen verran alhainen, mulla on kukkapantakin melkein mennyt. Itse se on vielä oikeenpäin ja talvelle ei oikein tää kukki löytyy. Niin. Varmaan vaan niissä jossain tietyissä paikoissa. Varmaan siellä missä on ampia, niin siellä saattaa ehkä olla jotain sattumanvaraisia. Otetaan tästä vähän jäätä. Oi, täällä on... Jäkään nyt... Sano vaan. En nyt saanut... No saamme 5 noita morseleita, mutta ei nyt ihan älyttömästi kuitenkaan oo. Vähän nyt, onneksi nyt saa vähän syötyä edes. Ne meni mun... Minä menin tänne kivialueelle vahingossa. Puhtista keikkaa. Pian tulee sit taas pimeetä. Oo. Ja yöt on pitkiä ja kylmiä. Joo, se on kyllä niin. Totta. Niin mun helttikin on puolessa välissä. Ai. Ai niin, mun heltti on 37. Huppista keikkaa. Mut pakko silti on lähteä sinne. Niin, pakko meidän lähteä. Ihan... Siellä on onneksi toinen peissi alko, mutta ongelma nyt vaan, että kun pitäis saada tyyliin... Onko sulla yhtään siemeniä? On mulla yksi. Mä mietin, että pitäisikö se istuttaa tonne. Meillä on nyt jääkaapissa... Kasvaako talvella mitään? Kyllä ne kasvaa. Tuolta mä just poimin maasta ylös juttuja. Okay. Hetkonen, mitäköhän toi makuupussi vaatii? Kuinka paljon heinää se vaatii? Tarvitsisi yhden nauhan. Narun. Täällä arkussa on yksi makuupussi. Okei. Sä mun puolesta voit hyödyntää sen ihan nyt tässä, ettei tarvi kuluttaa heinää. Joo, no mä käytän sen, kun mulla on niinku vähän niin siinä puolen välin paikkeilla toi, niin mä nukun. Joo. Nukun. Kokkailen täällä sakkaa. Näkyykö sun ruudulla, että mä nukun? Näkyy. Okei, joo, kun mun ruudulla ei näy sitä makuupussia, mä vaan seison paikallani. Okei, kyllä sä nukut. Okei, joo, jos mä klikkaan jotain ja sit mä nukun, niin sit se ei niinku... Sit se lopettaa sen toiminnan. Just. Joo, välillä käy tämmösiä ämminkejä. No, mutta se on hyvä, että sä pystyt kattoo, niin sä näet, että se on ne oikeesti makuupussilla siinä. Joo, kyllä.
Ai niin, mä halusin kertoa jotain. Mä kerroin sulle tässä yhten päivän siitä, että PTS teki sen Mäkkärin kanssa sen diilin. Ne ei tuu Suomeen. Ne annokset. Tämä on surullista. On kyllä. Olisin ollut Mäkkärin vakioasiakas siinä tapauksessa. Mutta ei. Okei, kohtaan sänit tänne. Okei, nyt voi nousta. Mä melkein sieltä, eikö tää nouse ylös ollenkaan? Nousasin. Mikä se sun helttitilanne oli? Mun heltti on 87. Mä otan tän yhden kuivalihan tästä mukaani. Joo. Niin. Onko sulla lihaa niinku annoksia? Okei. Mä otan 4 morselia. Okei. Laita yksi morseli vaikka sinne kuivumaan. Mä otan täältä. Katsotaas. Noin. Hei, sit sinne laittaa yhden lihan vielä. Onko sulla sit kuin monta morselia jäljellä nytte? Laita vielä toinen kuivumaan. Tehdään vielä yksi annos. Täällä on annekset toiseen. Minä kohta laitan. Minä järkkään vähän näitä tarvikkeita täällä. Juu, ei oo hätiä, ei oo hätiä. Okei, mä laitan sit nää loput tonne. Noin. Okei, nyt sinne vaan se viimeinen liho. Tässä mun ottaa ihan varuita sinne tokapeisille toi sytkäri mukaan. Voitko sä ottaa? Olipa sitäkin jotain sitten käyttöön. Otetaanko me sesteri sinne? Vähän me toki ottaa sekin, ja jos se ei ole kyllä mun mielestä pakollinen, niin onko sulla vielä se yksi liha? No. Laita pataa. Okei. Okay. Jos me otetaan toi annos, että se tulee, ja lähdetään sitten sinne. Uotetaan vaan. Se meidän takapeissillä on kuitenkin jonkun verran juttuja. Mitä mieltä sä oot Chesterin mukaan ottamisesta? Mä en tiedä, tarviiko sitä rasiten sinne hämähäkki houkuttimeksi. No. Heinää kyllä tarvii, kun mä en ainakaan voi tehdä mitään varanotkaa tai mitään. Heinää tarvii. Kaikki heinät, mitä näkee matkalla, niin pitää ottaa. Lähdetäänkö me nyt sinne menee? Lähdetään vaan. Niin, tää on pelottavaa. Täältä ei pääse minnekään. Mentiin huti. Mä kaikki potsottaa mun perässä. Älä huido niitä, koska ne alkaa sit tappaa suakin molemmat. Tää vaan juosta. Okei, pääsee. Nyt kun noista pingviineistä ei koskaan tiedä, milloin ne on äkäsiä. No niin, niistä ei tiedä. Okei, vielä vähän tänne päin. Ne on kyllä varsinainen uhka, kyllä ne. Ainakin täytyy olla kaikki heinät jo nyhetty irti. Se voi olla, joo. Ah, siellä on kaniansaa tullut. Kani. Ja siemen. Se on hyvä. Saadaan ehkä tehtyä ruokaa sit siellä. Toisella. Ehkä tehty. Niin. Katsotaan alemmaa. Pääseekö tuolta alakautta? Pääsee. Meidän on just mentävä. Joo. Ehkä. Voisi olla parempi. Paitsi että siellä on se hämähäkkipolku, et mä en tiedä. Mun pitää juosta ihan sun peesissä sit kiinni. Joo. No, ota se. Noin.
pitää lämmittää tuota lämpöpalloa. Niin pitää, niin pitää. Toikalla kuusi tulee. Hitsi. Näet menee... Näet vähän hassusti täällä. Ihan nyt on kummallista. Eikö tosta ei pääse? Meidän pitää mennä joko tosta alempaa tai sitten... No. Se tuot ylhäältä. Niin mennäänkö me ylä- vai alakautta? Mennään yläkautta. Siellä voi olla enemmän niinku sellaista heinä, kukka, ruoho, ruokapaikkaa. Joo. Mutta kohta pitää tehdä toi notska tai lämmittää tuota palloa, kun se... Voi pääsetkö sä tänne mun lähelle? Tyssä teki... Minä voin tehdä tänne notskan. Tyssä tekee jotain vai? Minä teen tähän notskan. Inhaa, kun joutuu lämmittelemään tuota pallukkaa. On, mä en niinku... Talvi on inhaton pallonkaan, mut kesä on kyllä vielä pahempi. Ja kevät. Kevät. Mulle ehkä pahimpia... No kesä on toki pahin. Kevät ja talvi, ne vähän riippuu. Et kumpi on pahempi milloinkin. Kevät on siinä mielessä pahempi kuin talvi, kun silloin ne kaninkolot on kiinni. Kyllä, kyllä. Et silloin ei ole sitä pallukkaa, mutta silloin saattaa olla sammakoita. Et kaikki on vähän silleen, että kui huono tuuri käy. Paistaa tänne yhden morselin tässä. Oispa ollut täyskuu. Me ei tee hirveä kauas ehitte, kun mentiin vähän harhaan. No, mutta sellas sattuu. Sellas sattuu, joo. Me ei nyt varmaan ainuita olla, jotka juoksee harhaa tässä pelissä. Eikä varmaan viimeisiä. Tuskin. Eikä meille varmaan viimeinen, eikä varmasti eka kerta. Mitä? Kun nää yöt on pitkiä. Hitsi, me ei... Ai niin, mutta siellä onkin jo niitä biifejä, niin onkin. Siellä on se pienheinäalue. Mä aloin miettiä niitä koiria, mutta eihän se nyt haittaa, kun siellähän on niitä kans. Sielläkin on ollut aika paljon niitä. Eikö siellä ollut kaksi laumaa kuitenkin? Muistaakseni joo. Me taittiin puhua siitä, että niin pieni alue, mutta niin paljon biifejä kuitenkin. Niinpä. Itse kun nää yöt on pitkiä. Elikkä tosta vähän ylemmäs oikealle sit alas. Joo. Me juostaan ton ampiaisalueen läpi, et jos jossain kukkia, niin siellä varmaan on niitä. Sen takia mä halusin mennä yläkautta, et siitä saa mahdollisesti enemmän niin kuin just kukkia ja ruokaa ja saattaa joku porkkana löytää tai tälleen. Sä ajattelit paljon pitemmälle tämän asian kuin minä. Kato, se seikkailija, niin mun pitää aina vähän miettiä, niin mistä totta. Sitä kulkee. Sä oot tottunut tähän seikkailijahommaan. Niin. Mä mietin vaan, miten mä löydän siemeniä. Pitää vaan aina luottaa siihen, että matkan varrelta löytyy. Mutta ei sekään ole kyllä sanottu, että matkan varret löytyy, mutta paremmat mahikset on löytää. Niin, niin. Talviöillä menee kyllä niin paljon puuta. Mullakin on nyt enää 6 heinää. Tonne sielläkin on se valmis notskipaikka siellä. Niinpä. Ja siitä... Pikkuheinäalueet löytyy varmaan pari heinää, niin saa niinku hätänotskaa tehtyä. Ja tossa näyttää muuten, että tossa kun on se ampioisalue tossa kartassa, niin tossa näyttää, että siinä alapuolella siellä on aika paljonkin heinää. Niin näyttää.
Ehkä me hyödytään heinäpuolellakin tästä. Kyllä. Okei, joo. Juuri sinne. Tää mun mielestä on paljon parempi reitti kuin se alareitti. Kukka! Oikein kylmän kuulonen tuulikin puhalta. Se on kukka ja heinä. Excellent. Se on kaksi kukkaa, monta kukkaa ja heinää. Kukat ja heinät talteen. Mä nyt kerään niitä kukkia ensinkään, kun hetkellä mun säniti on vielä ihan täynnä. Mulla on säniti nyt ihan hyvä, nyt kun mä sen kerännyt jo muutaman kukaan, mutta mä haluan sen pannan. Ehdottomasti. Tässä on sitten taas possu, että älä tuu siitä suoraan alaspäin. Mä menen vähän tänne oikeammalle. Vähän täältä sivumpaa. Sivumpaa alaspäin. Lisää heinätuksia. Ah, saa. Kukka. Aika kauas. Kukka. Ei. Toinen. Oh, nyt löytyi paljon kukkia. Yes. Arvelikin, että täällä niitä saattaa olla. Jos niitä jossain on, niin täällä. Okei, nyt mulla on 12 kukkaa, niin mä teen ton panna. Nyt ei tarvi kerätä kukkia. Voisin kerätä itselleni varuilta. Pian pitää panna. Meidän tehdä varmaan toi notski sitten. Pysytään silleen vähän yhässä. Joo. No. Siemen. Voi täällä on hei, tää mun yksi aikaisimmista annosois. On muuta toinenkin. Niin on nää, mä laitoin tänne ne kaksi ansaa. Siinä. Nää ansat kantee kyllä ottaa mukaan. Kyllä. Sä tiedät mitä aarteita sitä voi napata noilla. Riittääks nyt sitten juosta sinne notskipaikalle? Joo. Niin seuraavana päivänä voi kyllä kerätä vielä noita heiniä ja noita muita, mutta ui, tulee kylmä. Ei täällä ollutkaan vakio notska. Mä teen notskan. Kun mä saan tehtyä sen. Teet sen kivinotskan. Ei. Otti vähän lisää tämä. Kuitenkin. Mä muistin, että täällä olisi ollut se notskapaikka. Niin mäkin, mutta se silloin ei tainnut olla kiviä, niin saanut tehtyä. Mäkin tosiaan muistin, että tää olisi ollut. Mulla on lahja. Mäkin on lahja. Sieltä tulee, mikä sieltä tulee? Pants. Mä sain tällaisen suspension shirt. Mm-hmm. Onko sulla potti mitä? On ne marjat, ne voi laittaa ne. Ja sitten Nice. Missä ne pooperit nyt? Tossa. Niillä on pikkainen. Aava.
Hitsi, mun lentopallukka kerkesi menee 88%. Ai ai ai. Niin näkee mullakin. Ota tosta toi annos, jos sulle ei ole annoksia. Mulla on yksi annos, mutta minä nyt otin sen. No, ota. Ai niin, täällä on nää kaksi mandreikkiä. Tähän ne ottaa mukaan. Kato, koirat! Aa, pitää ottaa blöp. Lock switch. Hyvä, kun puhekyky menee täydellisesti. Täällä alempana oli muistaakseni toinen. Mä en ihan varma missä täällä. Tää tänne ylös sitten. Joo. Ah, nyt löytää. Pian sä siellä ylhää, niin mä oon täällä alhaalla. Pakko tehdä toinen soihtu tässä. Tää oli minun ainut soihtu. Kannattaa. Äp, heti joku. Herätkää, please. Okei, kuolen näihin. Tää listikö sitä pikkupuppereja joutu? No, mulla on asu päällä, että se voi sattua näin paljon. Saako tää jäädytti noin? Sain aika pahaa osumaa. Ai. Toki oli tää helttitilanne aika huono, niin mulla on nyt vähän tyhjiset paikat tässä. Ei, nyt ne taisi jättää mut rauhaa onneksi. Mites sulla siellä? Pyörii vielä yksi koira. Nyt ne jätti mut rauhaan. Oi. Se oli vähän taas turhan läheltä. Kolme monster meetti. Ei! Töin sen. Yksi monster meetti on tuolla padassa, mä laitoin. Joo. Mun heltti on 7-7 tällä hetkellä. Mun heltti on 24. Ai. Not good. Eiköhän tää tästä toks muutu vielä. On possutalo. Se yrittää listiä, että tää possu niin saisi vähän lihaa. Mä yritän mennä hakemaan heinää tosta läheltä. Katsotaan. Näyttäisi, että täällä olisi niitä tupsuja, mutta... Viisellisii! Oh! Mitä? Minä tein tyhmästi. Minä hyökkäsin kahden possun kimppuun ja mun heltti loppuu kohta. Juokse niin kauas, kun pääset. Pistä keikkaa. Tien nyt, niitä on kaksi. Ne jätti mut rauhaa. Hyvä. Niitä onneksi vielä jotenkuten pystyy juoksemaan karkuun. Mikä sen huono tää helttitilanne tässä, että... Hetkonen, onks mulla hispulla läpi jo? Mä kaivan noin heinätupsut mukaan. Ai tiiä. Meillä on niin vähän siellä meidän peisissä niin heinää ja mitään.
Kyllä sehän kätevä, jos noita kukkia voisi istuttaa. No, eikö siellä ollut joku siinä... siinä niinku science-jutussa, että niitä kukkia voi istuttaa? Mä en muista yhtään niitä. Sitten oli joku sellainen, millä voi niitä sieniä kasvattaa ja... Se sienijutus, en mä muistan. Mä mielestä siellä oli joku... kukkaistutin. Se voi olla. Joku tämmönen. Mä kyllä varmaan oon, mutta... Pistaakseni. Okei, mutta tässä alkaa olemaan meidän 9 jakso. Palaamme jälleen seuraavassa. Hei hei! Ah.